oikein hyvä huomio. Se on 5. päivä, 8. Tänään olisi sitten testissä 5. päivän aamiainen. Tästä minun tämän päivän päivänavauksesta tulee aika hätäinen. Ja tällä hetkellä istuskelen, makoilen jälleen kerran täällä minun omalla kotikuulillani aurinkotuolassa. Astettelen aurinkoa. Tähän muuten käy aika kivasti tuo aurinko ja taivas on aika lailla pilvetön ja se tarttaa. Ei siinä ihan kiva vaan, että välillä saa aurinkoa, kun nyt on pari päivää ollut aika pilvessä. Pilvessä. Tässä nyt jonkin aikaa ollaan varmaan ja sitten ehkä rantaan ja mahdollisesti tuonne talvikoneen kautta ja se tarttaa. Katsotaan taas mitä tänään tapahtuu. Loma on suunnilleen puolet, jos selkäni tarvitsee. Näin tälle huonolle pikaseen. Mutsi unohti tuoda tuonne alla täällä pienen pakkauksen, joten nyt kävin sitten hakemassa sen. Ja nyt sitten vaan lähti tuonne takaisin päin. Tänä hengenpelastaja täällä on edes vähän väriä sarjata vielä sitten Suomeen ja koulussa olla vähän ruskettuna ja palataan sen viikon pari ennen kuin nää on taas oikein. Joten sinänsä ehkä vähän puoli turhaa ottaa väriä, jos se lähtee kuitenkin pois, mutta kyllä tästä kuitenkin tän nauttii, niin miksei. No, Suomi tässä jauhun, se voisi ottaa kohta oikein ja tosta minikokis sen voisi taas korkkaa. Mut se on just nyt tuolla snorkkelaamassa, jos on tuolla noin. Ja tämä ei jaksanut vielä lähteä, koska me rakastan auringon palvomista. No, ehkä itse pitäis tossa myöhemmin sitten lähteä. Katsotaan sitä sitten. Noniin, nyt käydään tsekkaan mitä tuolta vedenpinnan alapuolelta löytyy. Otetaan sitten puoliksi vedes ja vesi ei oo hirveen kylmää, mutta lähdetään kattoo niin. Uudet maskit on muuten päällä sitten sisään ja tää on sitten nämäkin. No, enpä minä tuolla nyt sitten kovin pitkään viihtynyt, mutta vähän mitä siellä nyt niitä isoja tuli yllättävän paljon vastaan. Ja pieniä sun muita tällaisia, niin ihan kauniita olevat ainakin suurin osa niistä ja näin, mutta nyt tässä sitten hyvin pikku makeassa suihkussa kivellä istuskelen ja palelen. Ai ai, 20 lämmössä saa palella. Juuri näin. Jos ei itse jaksa enää 200 metrin päässä kaloja itseskällä, niin me olemme nyt saapuneet tänne. Nyt ne on jokin aika sitten tänne observatorion ja täällä. Täällä sitten ihme ruutuja läpi katselemme näitä. Ihania murenoita ja kaloja ja ylipäätänsä meren eläviä. Nälkävaivaa, joten minä joudun täällä tällaisella pikkusipsipussilla elelemään. Hihih. Nyt tänne tulee jotain lämpöä, kun tuota alasta vissiin täytettiin äsken. En minä tiedä. Täällä on jotain entreissejä, eksittejä. Nordisuudusta. Jaa. Jatkamme ihmettelyä täällä ja katsotaan kuinka pitkään täällä menee. Ja ylempinä alapuolella olemme ja nyt on kyllä iso ummeri kyseessä. Täällä löytää ihan niin pikku asuinmökkejä. Aika sweeteen mun mielestä ainakin. Täällä on joku kilpikonna tämmönen ihme. Näitten allas. Tuolla menee kissa, mutta se ei oo kilpikonna. Tuossa on yksi. Tässä mun alla on just aivan järkyttävän kokoinen, mutta tää lasi on hyvin tuhnoinen ja muutenkin se heijastaa hirveästi. Tuollakin on jotain elämää, mutta tällä hetkellä ne eivät pidä päätänsä pystyssä, sieltä ei tullutkaan. Täällä on aika ihania yksilöitä, nämä jotkin näistä. Pysykää kuulolla. Sitten siellä mitä me tulemme täältä hakemaan, tai yksi näistä. Otan tuommoisia kaloja, missä niitä menee tuolla. Tuoletko sinä tänne? No, ei sun tarvitse, tässä on jo yksi. Hai kaloja. Tässä menee yksi iso. Joo, huomasin. Siinäkin on toinen. Tässä tulee Rausku. Rausku, moikka.
Mulla on zoomi liian isolla, no nyt ei oo yhtään. Mutta se on leikannut sen tappava piikki pois sieltä, vaan mitä ihmettä. Se oli tommonen pilkullinen. Tuol menee koska. Oho. Siellä menee eagle. Mitäs muuta nähtävää? Täällä on tuolla ylhäällä. On teille ihan pikkunen babyfish. Täällä on sit näitä normaalikokoisia. Niitä nyt ootte jo nähny jonkin verran. Oho, vasarahai. Ei oo totta. Oi ihanaa, mä tykkään näistä kaloja. Niin paljon. Missä menee isoja kaloja? Nyt hui tonne. Ai jaa, okei. Siinä on tuommosia. Oho. Täällä menee jotain tällaisia kalaparvia. Ja ei täällä sitten varmaan muuta ihmeellistä. Jotain tämmösiä pikkuneen kaloita täällä. Terve vaan sullekin. Täältä löytynyt sitten tämmönen tunneli. Tuolla on jotain muuta. Pikkuskariinia ja täällä on sitten se sama äskönen. Siellä, joo. Hyvä, kun sä tulit kokkarausku sieltä. Tämmösiä täällä menee ja sitten näitä äsken nähtyä ja tommosta. En nyt tiedä, mitä täällä toisella puolella on. Huomattavasti pienempää lajiketta. Nämä ovat tommosta. Katsoin just tästä tän mukavaa porukkaa. Matka kohti syömistä. Haluan mennä News Coffee ravintolaan. Odotelemme tuolta TV:stä tulevaa ihme musiikkia ja odotelemme totta kai ruokaa. Aivan tavanomaista lomailua meille. Tässä näemme jonkin sorten ostoskodun ja tuolla on jokin ihme KSP-putiikki. Ostoskeskus on siis Red. Tuossa on ylikulku Isartaille ja missä ne on tuolla? Lopallopaikat. Tää pieni vetää täällä settiä. Tannusta kävi jos Top Tenissä shoppailmassa ja me jatketaan nyt fishingin jo hotellille päin. Ryhdyttämään todennäköisesti. Onneksi. Se on tuolta muilta menolla tänne jonkin verran kuvailtua. Joten why not? Tää jos tällä hetkellä hyvin kova sortista kuolemaa. Meidän hotellimme vieressä olevassa Hermesi kaulussa. Täällä jossain ihan ihme naisten osastolla olen, koska nyt pitäisi sille jotain parfymejä tiskellä. Itselleni totta kai myöskin olen täältä, no en nyt etsiskellyt niinkään, mutta katsellut. Koska olen kuitenkin löytänyt, kun mä oon tästä paikasta. Mä oon katsoa niin. Ihan perus bossat. 170. Voi voi. Kallista rusta. Tää farmisesta ollaan vihreä viimein selvitty. Näisten hyllyjen kautta. Tavarat heitetty menemään. Minä ajattelin käydä vihreä viimein pikaisessa hyllyssä vähän virkistäytymissä, siistiytymissä ja sen jälkeen minä jälleen kerran ryhmittämään suomalainen ja sangollinen tähtien tabletti. Ja nyt taas menen, niin me näemme myöhemmin päivässä. Tulin samalla tavalla kuin edellisen päivän lupatuskylpissä ja nyt on jälleen kerran päivän viisi lupatuskylppi. Kello alkaa lähellä 11. Minä samoin siis tänne suomalaisten kanssa heitän tuossa hotellin aulusta, joiden kanssa uskentelen tuolla hotellin pyhällä, kun hän oli sitten. Ja hän oli tuossa juoreista ihan hyvä huolissa, että se olisi vaikuttaa salkkareita. Mutta sieltä huolta, mitä ei fiskattu, niin kun lähden tuolla aulaan, niin sitä jatkoin siellä hyllyssä, niin kuin aina suomalaisen videokirjassa aulasta, niin luokassa. Mutta nyt päivä viisi, joka on ollut olla, joten lähden sitä aulaan kolmeksi viitaisen päivän. Suspense. Päivää.